Hei, tervetuloa hyvät katsojat. Toivottavasti ette ole vielä unohtaneet meitä. Eli minua on Antti sekä Olli. Me ollaan täällä kauniin Tiistenjoen rannalla ja nyt on luvassa taas yksi erittäin mielenkiintoinen henkilöhaastattelu. Paamme mukaan. Kyllä vaan. Ja Nikolas Keskilammi, Open Film Zonen yksi perustajista. Ja näin. Joo, no voisit Nikolas kertoa ensin, että mikä on tämä Open Film Zone? Joo, eli Open Film Zone on jatkuvasti avoinna oleva internetfestivaali. Ja yleensä nuo internetfestivaalit sijoittuu yhteen paikkaan tai tapahtuu kerran vuodessa, niin Open Film Zone yrittää olla vähän YouTuben kaltainen sinänsä, että siellä ladatut elokuvat ja videot näkyy aina. Ja siinä on kuukausittaisia näytöksiä ja joka vuosi se aloittaa uuden syklin, missä katsojat voi äänestää teoksia. Aivan. Ja nyt kun oli tehdä helppo tuosta aasinsilta tuosta YouTubesta, että sehän on meille kaikille tuttu, mutta mitenkäs tämä Open Film Zone-alusta sitten eroaa tuosta YouTubesta? Joo, YouTube on tällä hetkellä aika hieno alusta, mutta siellä on elokuvan tekijän tosi vaikea saada elokuvalle näyttöä. Varsinkin jos on uusi YouTubettaja, niin siellä on jo nämä vakiintuneet tekijät ja algoritmit tosi paljon pyörittää tätä näkyvyyttä. Niin Open Film Zone antaa tekijöille valtaa siinä, että he pystyvät itse mainostamaan heidän teoksiaan ystäville ja tutuille, että he käyvät äänestämässä ja katsojat äänillä erilaisissa luovissa kategorioissa tuovat sitten näkyvyyttä näille elokuvateoksille. Eli se Open Film Zone on vähän enemmän tällaiseen elokuvamaailmaa ja voisi sanoa taiteelliseen suuntautunut, että yritetään just ruokkia ja inspiroida tällaista luovuutta siellä, että meillä on erilaisia kategorioita, missä voi äänestää, että just liittyy tämmöiseen tarinan kerrontaan, että on paras lopputwisti ja epäluotettavin kertoja ja tämmöisiä mielenkiintoisia spesifejä yksityiskohtia, mistä katsojakin voi tutkia ja vähän niin kuin karruttaa eri tekijöitä ja sitten tukia äänestämällä suosikkeja. Joo, kyllä. Miksi tämä Open Film Zone sitten perustettiin? Joo, tällä hetkellä niin audiovisuaali elokuva-alalle pääseminen on aika vaikeaa, koska nuo piirit on tavallaan tiivistymässä, koska rahoitus on häviämässä ja elokuva-ala on aikamoisen murroksen alla. Niin mä itse lähdin perustamaan Open Film Zonea mun koodajakaverin kanssa, koska me tehtiin lyhyt elokuva Nirvana, mitä me lähetettiin elokuvafestivaaleille ja meillä kävi aika samalla lailla kuin tosi useimmille käy, että 95% ei elokuvista pääse festivaaleille. Ja sitten se on vähän haastava polku muutenkin uusille ja voisi sanoa vähän tällaisille tavallisille tekijöille, joilla ei ole hirveästi resursseja, pitäisi matkustaa ulkomaille ja kaikki hotellit ja asumiset järjestää, niin se helposti vaatii tosi paljon resursseja, tuhansia euroja. Ja me ruvettiin miettimään, että olisiko mahdollista nykyaikana, niin, että voisi internetin välityksellä ja avulla niin luoda semmoisen avoimen paikan, missä kaikki olisi tavallaan tervetulleita, että ei ole hylkäyksiä ja olisi globaali alusta, missä ei tarvitse olla löytyä se yhteistyökumppani heti naapurista, vaan se voi löytyä toiselta puolelta maailmaa ja pystyy sitten rajojen läpi tälleen yhdessä antamaan palautetta ja
tukemaan toisia ja luomaan verkostoja. Ja tämä Open Film Zone pyrkii tälle vähän uudistamaan tätä audiovisuaalialaa. Joo, kyllä. Mainitsit tämän elokuvan Nirvana, eli sä oot myös voisi sanoa, että filmin tekijä itsekin. Ja missä tämä elokuva Nirvana oikein kertoo? Joo, Nirvana oli tosi kunnianhimokas projekti, että mä itse olen aina ollut aika luova tyyppi, että mä oon aina halunnut kirjoittaa ja tehdä jotain tarinankerronnallista, niin mä lähdin tekemään Nirvanaa, mikä periaatteessa kertoo näkymatkasta yhden yön aikana, missä ihminen päähenkilö kokee ja katsoja pääsee hänen kautta kokemaan vähän niin kuin tällaisen suuren psykologisen matkan syvyyksiin ja ylös. Ja se samalla loi semmoisen mielenkiintoisen polun itselle, että tuli sitten monta vuotta kirjoitettua sitä ja tutkittua näitä asioita ja konsepteja, niin siinä samalla tuli sitten jonkinlainen tämmöinen matka kehitettyä, mikä nyt sitten tavallaan laitettiin nyt Open Film Zoneen myös, että siinä on paljon tämmöisiä erilaisia tarinankerrontaan liittyviä kategorioita ylhäältä alaspäin, kaikki mahdolliset käydään niin läpi. Joo, ja katsojille vielä tiedoksi, että tämä elokuvan Nirvanahan löytyy myös tuolta Open Film Zonesta, että sinne vaan sitten kaikki Joo, ilman muuta. On kans nähnyt ja voi kyllä suositella. Oli hyvä. Mikä on oma veikkaus, tai mikä oma arvio, että mikä toi AV:n tilanne on nykyään ja kuinka tulevaisuudessa kehittyy? Joo, tällä hetkellähän toi AV-ala on muuttumassa tosi paljon, että on tekoäly tullut ja sitten on muutenkin näitä erilaisia fragmentoitumisia, mitä on tapahtunut, niin kyllä mä itse näen, että tulevaisuudessa niin meistä jokaisesta voi tulla elokuvan tekijä. Että enää meillä ei ole samanlaisia esteitä mitä aikaisemmin, että tekoälystä puhutaan tosi paljon negatiivisesti täällä elokuvatekijöiden parissa, mutta kyllä se niinku, kun sitä käyttää oikein, niin se mahdollistaa sun tekemään periaatteessa minkälaisen teoksen sä vaan pystyt unelmoimaan, että pystyt saamaan kaikki räjähdykset ja vastaavat, mitä ei aikaisemmin. Ja varmaan Nikolas olet samaa mieltä, jos sanon, että ainakin Open Film Zone on tätä tulevaisuutta ehdottomasti. Ehdottomasti joo. Elokuva-alan tulevaisuutta. Kyllä se on sillä varmaan, että me mennään tulevaisuuteen päin, niin ihmiset ansaitsee semmoisia avoimia, demokraattisia alustoja, missä ei ole enää niin paljon, ei ole enää portinpitäjiä ja olisi niin kuin jokaiselle luotaisi näitä mahdollisuuksia verkostoitua ja saada omia lahjoja näytille ja esille. Se on kaikille plussaa, että sen ei tarvi niinku, sen teoksenkaan ei tarvi olla täydellinen, että se voi olla vähän keskeneräinen, mutta se on silti tervetullut Open Film Zoneen ja sieltä voi sitten kehittää seuraavia projekteja uusien tuttavuuksien kanssa. No niin, täällä oli tällä kertaa AO-studio ja oli mielenkiintoinen vieras. Ja ehkä kuullaan tästä vieraasta vielä jatkossa. Ja pysykää mukana tulevaisuudessa myös lisää mielenkiintoisia haastatteluja, mielenkiintoista ihmisiä. Joo, ja heippa vaan ensi kertaa.